Sä sanoit, että sä voit käydä. En mä sanonut. Siitä oli viimeinen peli. Oho. Joo, kuuluu. Oliko ollut pikkusen hieman puhuttu? Oli. Oli. Lähettäkääpä etäkatsojille terveiset nyt, ootte live-lähetyksessä. Vilkuttakaa. Mitä sanoit? Niin, että ootte live-lähetyksessä. Miltä nyt tuntuu, Tania? Tuntuu kyllä aika hyvälle. Tytöt pelas elämänsä leiriin ja koko tää kausi, niin tää kyllä nyt huipentui tähän, että alkuvaikeuksien kautta ollaan tässä, niin mä oon niin ylpeä näistä. Sen näkee Ihan todella ylpeä. Voitko toistaa sanat, mitä sanoit tuossa, kun menitte ennen kiilaa tuohon rinkiin? Oli rumia sanoja. Ai ei niitä lähetyksiäkään ei pysty piippaamaan. Ne tuli jo. Jes, mutta olisiko tuuletukset vielä tuonne kotikatsomoon, jos siellä joku katsoo? Kyllä siellä varmaan katsojia on. Eikö vaan? Olisiko vielä yksi haa? Joo. Jes. Niin. Hyvä. Yes. Hienoa. Joo. Ihan liveellä. Sen tuolta. Mahtavaa. Sori. No niin. Kesä ei saa